Hei ja tervetuloa! Ehkä ymmärrät jo paljon suomea, mutta kun haluat puhua, tunnet olosi epävarmaksi. Haluat puhua, mutta se onnistuu vain hitaasti. Sanat eivät tule automaattisesti. Teet virheitä, etkä aina tiedä miksi. Kerron sinulle jotain. Minulla oli sama tunne. Kun aloitin suomen opiskelun, minulla oli huono tapa. Todella huono tapa. Aina kun joku puhui suomea, mieleni vaihtoi heti äidinkieleeni. Ennen kuin vastasin, käänsin kaiken. Sana sanalta. Ja vasta sen jälkeen yritin puhua. Mutta kun avasin suuni, oli usein jo liian myöhäistä. Hetki oli ohi. Ihmiset katsoivat minua. He odottivat. Ja minä olin kuin jäässä. Hidas. Lukossa. Joskus sain sanottua lauseen. Joskus olin hiljaa. Usein näytin vain epävarman hymyn. Tai nyökkäsin nopeasti. Mutta sisälläni olin täynnä epäilyksiä. Se oli vaikeata. Koulussa, kaupassa, kadulla, jopa internetissä. Joka kerta kun kuulin tai luin suomea, tulin hermostuneeksi. Halusin reagoida, halusin puhua. Mutta se ei onnistunut. Suomeni kuulosti rikkinäiseltä. Se tuntui vieraalta, ei minulta itseltäni. Muistan kohtauksen välitunnilla. Seisoin luokkakavereideni kanssa. Eräs tyttö Suomesta puhui sujuvasti suomea. Hän kysyi minulta, mitä syöt mielelläsi aamiaiseksi? Niin helppo kysymys. Äidinkielelläni olisin vastannut heti. Halusin sanoa, syön mielelläni leipää juustolla ja juon kahvia. Mutta sanat jumittuivat. Päässäni oli vain, minä syön leipäjuusto. Minä juon kahvia mielelläni. Tai toinen tilanne bussissa. Vieressäni mies kysyi, missä on seuraava pysäkki? Sekin oli helppo kysymys. Äidinkielelläni olisin tiennyt heti mitä sanoa. Seuraava pysäkki on asemalla. Mutta pääni oli tyhjä. Oli vain pysäkkiasema. Seuraava siellä. Ääneni tärisi. Lauseet olivat vääriä. Ihmiset hymyilivät, eivät ilkeästi, eivät nauraakseen minulle. Mutta silti tunsin itseni pieneksi. Se oli noloa. Tunsin syyllisyyttä. Sinä iltana olin hyvin surullinen. Katsoin peiliin ja kysyin, miksi en voi puhua? Tunsin sanat. Tunsin kieliopin, olin opiskellut joka päivä. Ja silti olin hiljaa, kun halusin puhua. Silloin ymmärsin. Ongelma ei ollut muistini, ei ollut pääni. Ongelma oli, käänsin koko ajan. Luulin, että kääntäminen auttaa, mutta totuus oli, kääntäminen teki kaiken vaikeammaksi. Minusta tuli hidas. Epäilin itseäni. Menetin luottamuksen itseeni. Pääni teki liikaa asioita samalla kertaa. Käänsi, kontrolloi, korjasi. Lopulta olin vain sekaisin. En ajatellut suomeksi, käänsin vain. Ja se oli virhe. Sinä iltana tein päätöksen. Lopetan kääntämisen. Etsin toisen tien. Tiesin, se ei ole helppoa. Tein virheitä, mutta olin valmis ottamaan riskin. Halusin ajatella suomeksi. Halusin elää suomeksi. Ehkä sinulla on sama tunne. Ehkä sinäkin käännät jokaisen sanan mielessäsi. Ehkä sinäkin tunnet usein olevasi jumissa. Haluan, että tiedät jotain. Et ole yksin. Ymmärrän pelkosi.
epävarmuutesi. Mutta tiedän myös, voit muuttua ja voit aloittaa jo tänään. Ongelmasta tietäminen on ensimmäinen askel. Ja tärkeää, ongelma et ole sinä. Ongelma on vain tapa kääntää kaikki. Luku 1. Kääntäminen pysäyttää ajattelusi. Viime luvussa kerroin sinulle suuresta ongelmasta, kääntämisestä. Tunnet sen varmasti. Kuuntelet lauseen suomeksi, haluat vastata, mutta etsit ensin sanat äidinkielelläsi. Sitten yrität kääntää ne suomeksi. Ja sillä välin aika kuluu, hetki on ohi, ja lopulta et sano mitään. Se tekee sinut surulliseksi tai epävarmaksi, koska tunnet, ettet voi puhua oikein. Mutta miksi se on niin vaikeaa? Miksi pääsi pysähtyy juuri silloin? Selitän sen kuvalla. Kuvittele, että seisot leveän joen rannalla. Yhdellä puolella on äidinkielesi. Toisella puolella on suomi. Jos haluat nopeasti yli, tarvitset suoran sillan. Ajattelet heti suomeksi, puhut heti suomeksi. Kaikki on nopeampaa, helpompaa, sujuvampaa. Mutta kun käännät, siltaa ei ole. Sinun täytyy kiertää pitkää reittiä. Ensin astut pieneen veneeseen, sitten käyt läpi pimeän tunnelin. Sitten kiipeät vuoren yli. Se on raskasta, hidasta ja vaikeaa. Joskus eksyt jopa. Aivosi eivät pidä tällaisista monimutkaisista reiteistä. Pääsi etsii aina helpointa ratkaisua. Kun tarvitset sanan, sen pitää olla heti suomeksi, ilman käännöstä. Se tuntuu helpolta kuin lyhyt tie ilman esteitä. Mutta varo, se ei tapahdu yhdessä yössä. Se ei ole taikuutta, se on tapa. Ja tavat syntyvät askel askeleelta, kärsivällisyydellä, toistolla ja ajalla. Kielen puhuminen ei tarkoita vain sanojen tuntemista tai kieliopin sääntöjä. Kielen puhuminen tarkoittaa myös sanojen nopeaa käyttöä ilman pitkää ajattelua. Ajattele äidinkieltäsi. Et mieti, onko verbi lopussa, onko artikkeli oikein tai loppu sopiva. Puhut vain, elät kieltäsi, hengität sitä, ja saman pitäisi olla suomen kanssa. Älä huoli. En sano, että sinun täytyy unohtaa oma kielesi. Äidinkielesi on tärkeä, se kuuluu sinulle, se on osa identiteettiäsi. Mutta jos haluat puhua sujuvaa suomea, sinun täytyy tehdä tilaa uudelle. Paikka, jossa ajattelet suomeksi, uneksit suomeksi ja puhut suomeksi. Ja sitä varten sinun täytyy vähitellen lopettaa kääntäminen. Se auttaa, jos yhdistät sanat kuviin, ääniin tai tunteisiin, et oman kielesi sanoihin. Kuvittele esimerkiksi, että opit sanan sade. Älä ajattele heti sanaa äidinkielelläsi. Kuule mieluummin pisarat, jotka koputtavat ikkunaa. Kuvittele, että seisot ulkona ja tunnet veden ihollasi. Ehkä sinulla on sateenvarjo kädessä tai hiuksesi kastuvat. Silloin sana elää päässäsi. Voit tehdä saman sanalla omena. Näe omena edessäsi pyöreä ja punainen. Haista sen tuore tuoksu. Tunne, kuinka se rapsahtaa, kun puraiset. Silloin yhdistät sanan kuvaan, hajuun ja tunteeseen. Ja vielä yksi esimerkki. Sana koira. Kuvittele oikea koira. Näe, miten se juoksee. Kuule, miten se haukkuu.
Tunnustele sen turkkia, ehkä pehmeä, ehkä vähän karkea. Näin opit sanat kuin lapsi, ilman käännöksiä, mutta oikeilla kuvilla, äänillä ja tunteilla. Ja tiedätkö mitä? Sinäkin voit oppia näin. Ei siksi, että olet aloittelija, vaan siksi, että menetelmä toimii. Lapset eivät käytä sanakirjoja, he vain kuuntelevat. He katsovat, toistavat, leikkivät kielellä. Ja vähitellen kaikki muuttuu luonnolliseksi. Näin oppiminen tapahtuu. Sinäkin voit kulkea tämän tien. Ei väliä, oletko oppinut suomea kauan koulussa ja tunnet monia kielioppisääntöjä. Ei väliä, oletko aikuinen tai pelkäät virheitä. Voit muuttua. Voit rakentaa oman sillan Suomeen. Mutta siihen täytyy luottaa aivoihisi. Täytyy päästää irti, hypätä veteen, antaa kielen kantaa. Luku 2. Ajattele suomeksi, virheet ovat sallittuja. Kun aloitin suomen opiskelun, olin hyvin epävarma. Pelkäsin avata suuni. Pelkäsin sanoa väärin. Pelkäsin, että ihmiset nauravat minulle tai pitävät minua tyhmänä. Usein olin hiljaa, vaikka halusin sanoa jotain. Muistan tilanteen leipomossa. Myyjä kysyi ystävällisesti, haluatko vielä jotain? Halusin sanoa sämpylän, mutta pelkäsin ääntäväni sanan väärin. Niinpä hymyilin vain ja pudistin päätäni, vaikka olin nälkäinen. Mutta eräänä päivänä ymmärsin jotain tärkeää. Ei tarvitse olla täydellinen ajatellakseen suomeksi. Täydellisyys ei ole alku. Täydellisyys tulee paljon myöhemmin. Alussa tein todella paljon virheitä. Verbit, aikamuodot ja päätteet, kaikki olivat sekaisin. Joskus lause oli melkein käsittämätön, mutta tein silti tärkeän päätöksen. Ajattelen suomeksi, vaikka se ei kuulosta oikealta, vaikka se kuulostaa oudolta, vaikka tunnen oloni vähän naurettavaksi, se ei haittaa. Miksi päätin niin? Koska suomeksi ajatteleminen on enemmän kuin taito. Se on uusi tapa nähdä maailma. Se on tapa. Se on tietoinen päätös. Ja sinä voit aloittaa jo tänään. Sinun ei tarvitse odottaa, kunnes olet täydellinen. Sinun ei tarvitse tuntea kaikkia sanoja. Sinun ei tarvitse korkeaa tasoa. Sinun täytyy vain aloittaa tässä ja nyt. Katso ympärillesi huoneessasi. Näetkö tuolin? Sano päässäsi. Tämä on tuoli. Se on sininen. Se on mukava. Tai näetkö lampun? Ajattele, tämä on lamppuni. Se on kirkas. Se roikkuu katossa. Yksinkertaisia lauseita, yksinkertaisia sanoja, mutta tärkeää on kaikki suomeksi. Voit harjoitella myös ulkona. Näetkö auton? Sano, auto on punainen, se ajaa nopeasti. Näetkö kissan? Ajattele, kissa nukkuu. Se on söpö. Ja tiedätkö mitä? Aivosi tottuvat siihen. Ne rakastavat uutta rytmiä. Vähitellen ne oppivat käyttämään kieltä automaattisesti. Jonain päivänä huomaat, ajattelet jo suomeksi ilman suunnitelmaa. Muistan ensimmäisen kerran tarkasti. En ollut kotona, olin kahvilassa. Join kahvia ja kuulin ihmisten äänet. Yhtäkkiä päässäni oli ajatus, ilman käännöstä. Minun täytyy mennä myöhemmin ostoksille. Olin yllättynyt, hymyilin, koska aivoni tekivät sen itse. Toinen hetki oli puistossa. Istuin penkillä, aurinko paistoi
ja yhtäkkiä ajattelin, tänään sää on kaunis. Ilman vaivaa, ilman käännöstä, vain niin. Se oli taianomainen hetki. Tiesin, olen oikealla tiellä, ei siksi, että lauseeni olivat täydellisiä, vaan siksi, että aloin elää kielellä. Ja sinäkin voit kokea tämän. Älä pelkää virheitä. Virheet eivät ole vihollisiasi. Virheet ovat pieniä opettajia. Ne näyttävät, mitä voit vielä harjoitella. Jokainen virhe vie sinua eteenpäin. Siksi aloita ajattelemaan suomeksi. Vaikka teet virheitä, vaikka unohdat sanan, vaikka mietit hetken. Kyse ei ole täydellisyydestä. Kyse on oikeasta asenteesta ja rohkeudesta. Luku 3. Kuuntele suomea joka päivä. Haluatko puhua paremmin suomea? Sitten minulla on sinulle helppo neuvo. Kuuntele suomea joka päivä. Ei vain kerran viikossa, ei vain kurssilla tai koulussa, vaan oikeasti joka päivä, vaikka vain muutama minuutti. Jopa 5 tai 10 minuuttia voi tehdä suuren eron. Kuvittele, miten aivosi tottuvat ääneen, kun ne kuulevat kieltä usein. Miksi se on tärkeää? Aivojesi täytyy kuulla suomea, jotta ne ymmärtävät, tuntevat ja myöhemmin puhuvat kieltä. Se on kuin pienellä lapsella. Vauva ei opi kieltä paksuilla kielioppikirjoilla. Vauva vain kuuntelee. Se kuulee vanhempien äänet, se kuulee äänet, sanat, lauseet. Vähitellen se alkaa ymmärtää merkityksen. Juuri niin voit sinäkin tehdä. Vaikka olet aikuinen, vaikka joskus ajattelet, on liian myöhäistä. Usko minua, ei ole koskaan liian myöhäistä. Aivosi voivat aina oppia, jos harjoittelet niitä säännöllisesti. Älä huoli, jos et ymmärrä jokaista sanaa. Se on täysin normaalia, eikä ongelma. Tärkeää on, että totut ääneen, rytmiin, melodiaan ja ääntämiseen. Kuvittele, että kuuntelet suomalaista sarjaa tai keskustelua radiossa. Aluksi kaikki kuulostaa nopealta ja vaikealta, mutta jos kuuntelet sitä joka päivä, korvasi paranee. Aivosi työskentelevät taustalla, vaikka et huomaa. Ne yhdistävät äänet merkityksiin, ne tallentavat sanoja, ne rakentavat pieniä siltoja päähäsi. Ja jonain päivänä tapahtuu erityinen hetki. Kuuntelet lauseen ja yhtäkkiä ymmärrät sen ilman vaivaa. Et tiedä, miten se tapahtui, mutta se toimii. Se tuntuu melkein taialta, mutta todellisuudessa se on tiedettä. Tutkijat ovat todistaneet, että aivosi oppivat paremmin, kun kuuntelet säännöllisesti. Se on kuin harjoitus päälle. Voit kuunnella suomea samalla kun teet muita asioita. Tiskaa astiat ja kuuntele helppo podcast. Mene bussilla ja kuuntele äänikirjaa. Tee illallista ja laita YouTube-video päälle. Aivosi kuuntelevat ja keräävät sanoja, vaikka et opiskele aktiivisesti. Vähitellen huomaat, että tunnet lauseita, ymmärrät ilmauksia ja vastaat helpommin. Mutta ole tarkka. Kuuntele asioita, jotka sopivat tasoosi. Sinun ei tarvitse kuunnella vaikeita uutisia tai katsoa monimutkaisia elokuvia. Parempi on kuunnella yksinkertaisia tarinoita, podcasteja aloittelijoille tai pieniä arjen dialogeja. Näin pysyt motivoituneena ja ymmärrät aina vähän enemmän.
Ja tärkeintä, tee se joka päivä. On paljon parempi kuunnella 5 minuuttia päivässä kuin 3 tuntia yhtenä päivänä. Kuvittele kasvi. Se tarvitsee vettä joka päivä ja silloin se kasvaa vahvaksi. Jos et kastele viikkoon ja annat sitten liikaa, se kuolee. Kielen kanssa on sama. Joten kuuntele suomea joka päivä. Tee se rennosti, ilman stressiä, vain sinulle. Näet, korvasi paranee, sanat tulevat nopeammin ja aivosi tottuvat. Askel askeleelta sinusta tulee varmempi. Seuraavassa luvussa puhun jostain, minkä kaikki tunnemme, puhumisen pelosta. Ja näytän sinulle, kuinka voit päästää irti pelosta, tulla rohkeammaksi ja sanoa sen, mitä todella haluat.